Silloin tällöin meillä on tarvetta nettilomakkeelle. Ja sen voimme tehdä Office 365:ssa. Mene ensin OneDriveen, valitse sitten uusi ja Excel-kysely. Anna asiakirjalle nimi ja aloita tämän lomakkeen muokkaamista. Kyselyn muokkaus tehdään näin. Valitse jo valmis kysely. Jos nämä asetukset eivät näy, saat ne näkyviin tällä napilla. Lisää uusi kysymys tällä napilla. Kysymysvaihtoehtoja löytyy täältä. Ensimmäinen teksti on lyhyt tekstivastaus. Toinen on pidempi teksti, eli mahtuu monelle riville. Numero hyväksyy ainoastaan numeroita, eli ei euromerkkejä tai mitään muuta. Päivämäärä annetaan tietyssä muodossa. Aika, eli kellon aika, kyllä tai ei. Ja viimeisenä vaihtoehto. Eli tähän voimme kirjoittaa kaikki haluamme vaihtoehdot. Kun olemme valmiita, voimme tallentaa ja näyttää. Jos olemme tähän tyytyväisiä, voimme jakaa kyselyn. Ja tässä on linkki, jota voimme käyttää. Oikea-klikkaamme ja valitsemme kopioi. Kirjoitan nyt mailin vanhemmille. Ja haluan, että he klikkaavat näitä kahta sanaa, jos haluavat vastata kyselyyn. Eli teen tästä linkin. Oikea klikkaan taas ja valitsen liitä. Ja nyt tästä tuli linkki tähän kyselyyn. Nyt palasin tähän kyselyyn ja näen, että olen vastaanottanut ensimmäisen vastauksen. Se tulee tässä muodossa. Ja jos näitä vastauksia on monta, on helppo suodattaa ja lajitella näiden nappien avulla.